Tänään revitään Mave helvetin isoilla raudoilla. Nekkeri veti isoilla raudoilla. Mä vedän isoilla raudoilla. Ilman remmejä, raakaa voimaa. Tästä se lähtee. Tiukka ykkönen ylös eka. Ja sitten alkaa kevenee. Kakkosia vedetään, kolmosia ei niin väliä. Tästä se lähtee. Sitten siirrytäänkin lempilajiin penkkaamiseen. Tää on eka. Kannattaa vitusti romua. Ja sehän mulla nousee, koska mä oon aikamoinen voimapesä. Otetaan tosta merkit haltuun ja sitten lähdetään nostelemaan. Kolmonen on hyvä. Niin ei me sitten pelleilyksi enää, kun alkaa loppuun voima. Nehän ei muuta lopu. Se on sitten seuraavaksi vuodessa hauis. Iso romua ja vähän toista ja maksimia haetaan. Jos haluat jotain vitun kestävyyttä, lähde lenkille. Vittu. Tästä se lähtee. Kakkonen. Tästä lähtee hauiksen jyrkkyys nousuun. Sitten kun vedetään vielä sitä palkkaria päälle, niin lihaskasvu on taattu. Sitten lähteekin viimeinen reeni. Leuan veto. Saadaan vähän selkää leveyttä ja aletaan sitten vääntää kunnolla. Helposti tulee vielä. Tää on aika kevyttä tähän loppuun. Tää on hyvää loppulämmittelyä. Vielä tulee pari. Se oli siinä. Rock and roll, motherfuckers. Tästä se lähtee Hard Rock Hallelujah soimaan kohta Ratskasta. Ja lanserit tulille. Lähdetään jättien kanssa kohti, jos suihtuu ja lepää oman reenin jälkeen. Syödään tietty yhdessä. Siitä se lähtee. Universaalin ladottaa. Tänään tankataan mikä vittuun sä ajat? Tänään tankataan nestettä. Huomenna vähän vähemmän nesteellä. Aamulla syödään ja sitten ei syödäkään enää punnituksen jälkeen seuraavaksi. Lanseri kiihtyy!